Tällä One Voice-kuoron luottavaisella laululla haluamme toivottaa teidät kaikki oikein lämpimästi tervetulleeksi Älkää eksykö -iltaan. Kun tätä Älkää eksykö -iltaa mainostettiin, niin sosiaalisessa mediassa joku totesi, että kiitos tiedosta, että tiedän olla eksymättä Älkää eksykö -iltaan. Mutta on hienoa havaita, että kirkko on täällä täynnä ja näin moni teistä on eksynyt tänne. Meitä on täällä kristillisten medioiden edustajia, jotka olemme järjestämässä tätä iltaa. Uusi Tie-lehti, Sanalehti, One Way TV, Radio Day ja Ristivoitto-lehti. Meillä on täällä One Voice-kuoro, joka upealla laulullaan jo aloitti tilaisuuden. Ja meillä on myöskin kristillisiä kustantajia, jotka tuolla eteisaulassa teitä olivat jo kirjoineen vastassa tänne tullessa. Ja meillä on täällä juontajana kaikkien meidän tuntema Radio Dayn päätoimittaja ja toimitusjohtaja Kirsi Rostamo. Minun nimeni on Leevi Launonen ja olen Ristivoittolehden päätoimittaja. Mutta Kirsi, miksi me oikein olemme täällä? No, tuo One Way -missionin toiminnanjohtaja Tapani Suonto soitteli meille kristillisten medioiden edustajille, toimijoille ja pyysi kahville tuonne One Way -haussiin. Ja olemmekin sitten viimeisen vuoden aikana siellä epäsäännöllisesti tapailleet, juonneet, muuten One Way -haussissa on tosi hyvää kahvia ja pullaa, niin sen äärellä paranneleet maailmaa. Pohtineet sitä, että mitä kaikkia ihmeellisiä virtauksia maailmalla on, mistä me toimittajat saisimme tiedon kaikesta ja miten voisimme sitä meidän kuuntelijoille, lukijoille, katsojille välittää. Mikä on meidän medioiden vastuu siitä, kun tänne tulee puhujia, tai millaisia opetuksia meidän medioiden välityksellä välitetään. Ja tästä kaikesta kahvikuppikeskustelusta sitten syntyi yksi idea, eli tämän seminaarin järjestäminen, että ne, jotka ovat näistä aiheista kiinnostuneet, niin voivat tulla, ja toivottavasti tänä iltana saatte sitä tietoa, mitä olette hakemassa, ja ainakin tämä tapahtuma on jo nostattanut näitä kysymyksiä mediassa esiin. Keskeinen teema, mitä tänään käsittelemme, on menestysteologia ja sen vaikutus maailmalla. Eräs ulkomaalainen julistaja tuli kerran Suomeen ja esitteli ensimmäisenä kultakelloaan ja kultaisia kalvosinnappejaan ja kehui, että ne ovat kaikki täyttä kultaa. Miksi hän sillä tavalla käyttäytyi? Se johtuu siitä, että hän oli menestysteologi. Tässä opissa uskotaan, että jos ihminen on rikas, terve ja menestyy elämässään, niin hänen yllään on Jumalan siunaus. Ja jos hän on taas köyhä ja sairas, niin se johtuu synnistä. Nämä julistajat ajaa kalliilla autoilla ja asuu joskus hienoissa palatseissa merkkinä Jumalan mielisuosiosta. Erään naisen 3-vuotias lapsi kuoli tapaturmaisesti, ja kun hän oli tuon tuskansa keskellä, hänen seurakunnastaan tultiin hänen luokseen. Ja seurakunnan johtajat kysyivät, että mikä on se synti, jonka tähden sinun lapsesi piti kuolla? Mikä on se sinun salainen syntisi? Mistä tämä johtui? Sekin johtui menestysteologiasta. Menestysteologiassa uskotaan, että jos ihminen on sairas tai jopa hänen lapsensa, jos sairastuu,
niin se johtuu äidin synneistä, äidin virheistä. Syöpään sairastunut nainen lähti kirkosta hakemaan apua hädissään, kun tiesi, että kuolema voi olla lähellä. Ja kun hän tuli kirkon alttarille rukoiltavaksi, hänestä alettiin ajaa ulos saatanaa. Mistä se johtui? Sekin johtui menestysteologiasta. Kaikki sairaudet ja vaikeudet ja ahdistukset on monien mielestä saatanan demoneja, ja niistä päästään eroon vain saatana ulosajamalla. Eräs mies kirjoitti mulle sähköpostia. Hän sanoi, että etkö sinä Suonto koskaan lakkaa puhumasta siitä, että uskovainenkin voi tehdä syntiä. Ei se pidä paikkaansa. Sekin johtuu menestysteologiasta. Tämän opin mukaan ihminen on henki, jolla on sielu, joka asuu ruumiissa. Ja jos uskovainen tekee syntiä, sitä tekee tuo sielu, joka asuu ruumiissa, mutta ei enää uudesti syntynyt henki. Se ei ole enää vastuussa noista synneistä. Nämä ovat sellaisia äärimmäisiä esimerkkejä siitä, mitenkä sekava tämä kristillinen maailma on ja mitenkä eri tavalla menestysteologinen ajattelu vaikuttaa tämän päivän kristillisyydessä ja tuo paljon ahdistusta ja kärsimystä ihmisten elämään. Monet jopa luopuvat uskostaan sen tähden. Yksi ilmiö tästä on myöskin se, että todellakaan synnistä ei tarvitse enää puhua. Erään megaseurakunnan johtaja USA:ssa sanoi, että meidän seurakuntamme alkoi kasvaa, kun me lopetimme puhumasta synnistä. Seurakunta voi kyllä menestyä, mutta Jumalan valtakunta ei. Eräs nuorisopastori julisti innolla menestysteologiaa, oli oikein palava sydäminen saarnaaja ja sai nähdäkin jotain ihmeitä ja joidenkin ihmisen tulevan uskoon. Sitten hän paloi loppuun. Hän on ollut yli 30 vuotta sairaseläkkeellä. Hän sanoi jokin aika sitten minulle, että on surullista, että sitä sanomaa, joka tuhosi minun elämäni, sitä kuulee tänä päivänä niin paljon täällä Suomessa. Menestysteologia ei ole kadonnut maailmasta, vaan se vaikuttaa edelleenkin ja tuottaa hyvin surullista hedelmää. Sen ytimessä on niin sanottu Jesus died spiritually -oppi, eli Jeesus kuoli hengellisesti. Kuolemansa jälkeen Jeesus vietiin helvettiin saatanan kidutettavaksi ja siellä hän kuoli hengellisesti. Menestysteologia on suuri maailmanlaajuinen ongelma ja siksi me ollaan tänään täällä. Kun puhutaan kristinuskon voimakkaasta leviämisestä maailmalla, kyse on usein menestysteologian leviämisestä ja vaikutuksesta. Monet maailman megaseurakunnista on menestysteologisia seurakuntia. Pastorit saattavat ajaa jopa Porschella tai Ferrarilla ja asua kalliissa palatseissa. Ja seurakuntalaiset sanovat, että mieluummin me seuraamme menestyjää kuin luuseria. Menestysteologia näyttäytyy hyvin erikoisena kristittyjen vainojen keskellä. Monet uskovat, että jos sinä oikein uskot Kristukseen, etkä tee syntiä, et joudu vainottavaksi. Jotkut jopa sanovat, että Paavalinkin kärsimykset, kun häntä vainottiin ja kivitettiin ja ruoskittiin, johtui hänen epäuskostaan. Ei hänen olisi muuten tarvinnut kärsiä.
Tästä, mitä vainojen keskellä menestysteologia vaikuttaa, siitä tulee nyt puhumaan Juhani Huotari. Hän on Marttyyrien äänijärjestön toiminnanjohtaja. Marttyyrien ääni on entinen Stefanus-lähetys, joka on muuttanut nimensä Marttyyrien ääneksi, ja se toimii ennen kaikkea vainottujen kristittyjen auttamiseksi eri puolilla maailmaa. Tervetuloa, Juhani. Toissapäivänä puhelin soi ja minulle soitti ystävä Espanjasta. Hän on tuttava pastori, joka on Boliviasta muuttanut Espanjaan ja on Madridissa seurakunnan pastorina. Ja hän kertoi minulle, mitä me teemme. Täällä menestysteologia on hajoittanut useimpia seurakuntia kuin me osasimme aavistaa, ja me olemme pulassa. Olin 2010 Kapkaupungissa Etelä-Afrikassa Losan 3-konferenssissa, jossa annettiin julkilausuma sitoumus Kapkaupungista kristittyjen yhteisenä vetoomuksena, miten evankeliumia saadaan levittää ja voidaan levittää kaikkeen maailmaan. Meitä oli osanottajia siellä useasta eri maasta. 4200 evankelista johtajaa 198 maasta. Oli paljon monenlaisia asioita ja seminaareja ja ryhmiä. Keskustelimme, mikä on ajankohtaista ja tärkeää. Erääksi teemaksi nousi, mitä me sanomme menestysteologiasta. Tästä yhteisestä sitoumuksesta tehtiin julkilausuma, joka kirjoitettiin kirjoihin ja kansiin. Ja luenkin teille pätkän tästä julkilausumasta. Olemme suuresti huolissamme laajalle levinneistä menestysteologisesta opetuksesta ja julistuksesta. Menestysteologialla tarkoitamme opetusta, jonka mukaan uskovilla on oikeus terveyden ja varallisuuden siunauksiin, ja he voivat saavuttaa nämä siunaukset tunnustamalla uskoaan ja kylvämällä siemeniä, eli antamalla taloudellisia ja materiaalisia lahjoja. Menestysteologista julistusta esiintyy monissa kirkkokunnissa kaikilla mantereilla. Me uskomme Jumalan ihmeitä tekevään armoon ja voimaan. Iloitsemme seurakuntien kasvusta ja sellaisesta julistustyöstä, joka johtaa ihmisiä uskomaan Jumalaan, voimalliseen ja rikkaaseen antajaan. Me uskomme Pyhän Hengen voimaan. Haluamme kuitenkin korostaa, että Jumalan ihmeellistä voimaa ei tule pitää automaattina, jota voidaan käyttää hyväksi ihmisten tekniikoilla, ihmissanoin manipuloimalla, jollakin toiminnalla, lahjoilla, esineillä tai rituaaleilla. Näemme epäraamatullisena sellaisen opetuksen, että hengelliseen hyvinvointiin aina kuuluisi materiaalinen varaus, että varaus aina olisi merkki, vauraus olisi merkki Jumalan siunauksesta. Siis siihen kuuluu vauraus eikä varaus. Raamattu sanoi selvästi, että ihmiset saattavat saavuttaa vaurautta sorron, petoksen tai korruption kautta. Emme voi myöskään yhtyä sellaiseen näkemykseen, että köyhyys, sairaus tai varhainen kuolema olisi aina merkkejä Jumalan kirouksesta tai johtuisivat uskon puutteista. Tässä on paljon hyvää asiaa, mutta yhdessä me nousimme kaikki siellä seisomaan. Ja me tunnustimme kaikkivaltiaan Jumalan kasvojen edessä, että me haluamme seistä tätä virtausta vastaan. Miksi? Sen tähden, että tämä tuhoaa monen uskovan elämän, joka on luottanut siihen, että tällä tavoin ainoastaan on todellinen kristitty ja uskova.
Leevi, kuinka helppo olisi ihmeitä lupaavan puhujan täyttää vaikka Helsingin stadion tämmöisessä luterilaisessa Suomessa? Pistit pahan kysymyksen. Mä luulen, että jos medioita oikein taitavasti käytetään, niin stadionille voi saada jonkinlaisen joukon ainakin uteliaita ihmisiä katsomaan, että mitä täällä tapahtuu. Me elämme mediayhteiskunnassa ja myöskin hengellisyys medialisoituu paljon ja taitavasti markkinoimalla varmaan voi saada. Mutta ajattelen niin, että Suomeen ei kovin helpolla taas ihan mitä tahansa virtausta ole helppo tuoda. Vaikka olen helluntalaisen viikkolehden päätoimittaja, niin minä olen niin sydämestäni kiitollinen Lutherille ja luterilaiselle perinnölle ja protestanttisuudelle siinä, että siellä korostetaan tervettä järjen käyttöä ja arviointia myöskin hengellisissä asioissa. Muistan jo 70-luvulta sen, kun Suomeen koitti tulla Hare Krishna-liikkeitä ja kaikenlaisia hippiherätyksen vanavedessä tulevia erilaisia itämaisia liikkeitä. Ne eivät saaneet Suomessa jalansijaa, koska meillä on tämä protestanttinen, luterilainen vahva kulttuuri, joka on opettanut ihmiset olemaan varovaisia ja arvioimaan asioita. Mutta kolikolla on aina molemmat puolet, niin kuin sanotaan, että minä taas koen senkin, että luterilaisen kirkon tuoma usko on niin järkevää, että siinä tehdään Jumala jotenkin niin pieneksi, ettei ole tilaa hänen niin kuin tehdäkään ihmeitä. Ja kuitenkin meillä on se tarve yliluonnolliseen Jumalaan, se mystinen puoli. Ja jos me ajatellaan, että Jumala todella on luonut maailman tuhkasta tehnyt ihmisen, niin miten hän sitten olisi niin pieni, ettei hän voisi vähän korjaillakin ihmistä ja tehdä ihmeitä, että kirkko ehkä tekee Jumalasta niin pienen ja hallittavan ja korostaa sitä järkeä, että on tärkeää, että meillä on myös sellaista raitista karismaattisuutta ja pyhän hengen toimintaa. Myös se on kirkossa. Totta. Se on ihan totta. Ja ehkä sitä myöskin mediat voivat tuoda ja välittää. Mutta mikä on se median vastuu, mistä sinä, Leevi, puhuit? Meillä median edustajilla on tavattoman suuri vastuu varmaan juuri siinä, että millä tavalla tuomme esiin tervettä ja tasapainoista hengellisyyttä, jossa on sopiva määrä järkeä ja arviointia ja ehdottomasti luottamusta ja uskoa yliluonnolliseen Jumalaan, joka tekee ihmeitä tänäkin päivänä. Ja tasapaino näiden välillä on tärkeää. Ajattelen, että meillä median edustajana myöskin on tärkeä vastuu siinä, että me tuomme oikeaa tietoa julistajista, vierailijoista, heidän taustoistaan, sellaisista asioista, mitä vaikkapa Suomessa ei välttämättä aina tunneta. Meidän tehtävämme on kertoa tietoa, taustoittaa asioita ja varmaan antaa myöskin tällaisia arviointikriteereitä, joiden avulla ihmiset itsekin voivat arvioida näitä asioita. Mutta positiivinen, tasapainoinen ja terveen kristillisyyden esillä pito, se on meidän haasteemme. Se on meidän haasteemme. Nyt meillä on mahdollisuus kuulla meidän intialaista pääpuhujaa, joka on lentänyt suoraan Delhistä tänne, voi sanoa, vanhaan kirkkoon 7 tunnin matka takana. Ja kyseessä on siis intialainen pastori Prem Kodali, joka johtaa Andhra Pradeshin osavaltiossa Bethel Ministries-järjestöä. Hän on laaja-alti tunnettua Kodalin sukua. Hänen isänsäkin on erittäin arvostettu ja veli ja sisar. Kaikki tekevät merkittävää työtä, erityisesti Vijayawadan kaupungissa ja sen ympäristössä, tällaista hedelmällistä lähetystyötä. Prem Kodali on myös Intian raamattuseuran hallituksessa ja toivottu puhuja. Ei vain tänne Suomeen, vaan monien eri kirkkokuntien seurakunnissa. Hän on katsellut oikein aitiopaikalta tätä Intian kristillisyyden nykytilaa
ja kantaa suurta huolta monista uusista epäraittiista hengellisistä virtauksista, joita on tullut Intiaan viime vuosien aikana. You won't believe when I say that there are 8 dedicated Christian satellite channels in our state of Andhra Pradesh. Meidän osavaltiossamme on 8 kristillistä televisio-satelliittikanavaa. Broadcasting Christian messages 24 hours a day, 365 days a year. Ja ne lähettävät joka päivä 24 tuntia vuorokaudessa kristillistä sanomaa. It is such a sad scenario that each preacher is competing with each other for sensationalism. Ja se on niin surullista, kuinka jokainen saarnaaja siellä sensaatiohakuisesti taistelee toinen toisensa kanssa. Sometimes it is disgusting to see the manufacturing of miracles on TV. Ja joskus on niin etovaa katsella sitä ihmeiden tuottamista siellä televisiossa. It is such a sad thing that the word of God is being manipulated without no bounds. Ja se on niin surullista, kuinka Jumalan sanaa manipuloidaan ilman mitään rajoja. Preaching has become motivational talking. Ja tämä saarnaaminen voi olla kuivia sanoja ilman totuuden häivää. Mostly like hypnosis. Se on lähinnä niin kuin hypnoosia. And the people mostly the end of it the only aim is money. Ja suurimmaksi osaksi heidän ainoa tavoitteensa on saada rahaa. There is an account number flashing all throughout the message. Ja se on näkyvillä, se siellä vilkkuu läpi sen koko viestin. And you know the result of what is happening. Ja tiedätkö mikä on tämän kaiken seurauksena? In the towns and cities these days, näissä kaupungeissa tänä päivänä, churches of 30,000, 40,000 have become common. Siellä on tämmöisiä 30,000 ja 40,000 hengen seurakuntia. Even in our own city of Vijayawada, a church boasts of 6,000 people. Ja siellä meidänkin omassa kylässä Vijayawadassa on 6,000 hengen seurakunta. And people flock whenever this kind of preaching is there. Ja ihmiset menevät missä tahansa on tämän kaltaista julistusta. In all this. Ja tämän kaiken keskellä. My heart goes out to that rural evangelist who goes door to door preaching the word of God. Minun sydämeni menee sinne sen evankelistan luo, joka menee näihin kaukaisiin alueihin kylästä kylään. Here he is on his bicycle. Siellä hän menee polkupyörällään. Bicycling, you know, in every season, every temperature, from home to home preaching the word of God. Ja hän kulkee säästä riippumatta kaikella säällä kodista kotiin saarnaten evankeliumia. And yet these TV preachers have come and destroyed his ministry. Ja nyt nämä TV-saarnaajat ovat tulleet ja tuhonneet hänen palvelutehtävänsä. They tend to say that this man is nothing who comes to your home. Ja he voivat sanoa siellä, että eihän tämä mies ole yhtään mitään, joka tulee sinun kotiisi. He doesn't have the truth. Ei hänellä ole sitä totuutta. We have the truth. Meillä on se totuus. So you come to us. Joten tule sinä nyt meidän luoksemme. And you will be prosperous. Ja sinä tulet menestymään. You will be blessed. Ja sinua siunataan. You will have homes. Teillä on koteja. Your jobs ja will come. Te saatte työpaikkoja. Your children tervetuloa. Will get married. Teidän lapsenne pääsevät naimisiin. There is nothing that you will lack. Eikä sinulta tule mitään puuttumaan.